Morjesta ihmiset, terveisiä Taivaljoen varrelta Kainuusta. Tämänkertainen retkikohde on erittäin syrjäinen, hiljainen kohde nimeltään Martinselkonen. Martinselkonen on palanen vanhaa kainuulaista erämaata, jota ei isommissa määrin enää ole. Ja mä oon aikaisemmin tykännyt todella paljon vastaavista alueista, Elimyssalosta ja Murhisalosta. Ja nyt mä oon erittäin innokas näkemään ja kokemaan, että minkälainen paikka on Martinselkonen. Retki alkaa tästä. Tervetuloa mukaan reissuun. Koski kohisee tosi lujaa tuossa vieressä. Tää on tosiaan Taivaljoki, mikä tässä virtaa. Ja tää tulee tuolta Martinselkosen alueelta, mihin mä sitten lähden tästä. Ja Martinselkosen raja, suojelualueen raja on niin kuin kilometrin päässä tästä. Ja mä oon nyt tämmösen pienen hiekkatien varrella tässä. Ja tässä on nuotiopaikka ja näytti olevan vanha mylly tuolla vähän alempana koskessa myös. Tässä on tommonen vanha silta ja tuolla oli huvittava liikennemerkki tuolla aikaisemmin, että huonokuntoinen silta ajo omalla vastuulla. No ei tullut mieleen, että olisin ajanut tosta yli, mutta ei mun tarviikaan, koska polku lähtee nimenomaan tältä puolen jokea tästä, niin mä jätin auton tohon turvallisesti vanhan sillan tälle puolelle. Ja joo, nythän on siis kesäkuun alku ja on kesäkelit, mutta ei vielä hyttysiä ja nyt on todella hyvä aika lähteä samoilemaan tommoseen kohteeseen, missä sitten myöhemmin kesällä on aivan varmasti todella paljon lentäviä kavereita kimpussa koko ajan, kun oikein hyttysten aika alkaa, mutta niitä ei nyt vielä ole. Vähän tuolla alajuoksulla päin näkyy tommonen vanha pieni myllyrakennus. Martinselkosen sivut tuolta Metsähallituksen luontoon.fi-palvelusta on niin kuin kadonnut kokonaan. Ja tossa kun on semmonen vanha infotaulun paikka ja kävin siinä katsomassa, niin todella haalistuneen näköisiä tauluja ja silleen, että tää ei taida olla kovin korkealla Metsähallituksen prioriteeteissa noin niin kuin huollon suhteen tää paikka, jos on ollenkaan huollossa enää. Tuolla alueella on siis nuotiopaikkoja, laavuja ja autiotupa, niin ihan mielenkiintoista sitten nähdä, että missä jamassa ne on, että näyttääkö ne siltä, että niistä edelleen pidetään huolta. Sitten pikkuhiljaa liikkeelle. Kylläpä se koski piti kovaa ääntä tossa, kun se menee semmosessa niinku kallioahteessa vielä siinä se virta, niin aikamoista kosken kohinaa. Nyt tuntuu tosi hiljaiselta, mutta tuuli kyllä jonkun verran puhkuu ja näyttää siltä, että saattaa tulla sadetta. Tästä on tosiaan kilometri varsinaiselle suojelualueen rajalle ja 3 kilometriä sitten ensimmäiselle nuotiopaikalle. No siinäkin oli silta vähän huonossa jamassa. Oliko peräti omalla vastuulla kulku? Mä oon vaan joskus miettinyt, tai aika useinkin miettinyt, kun on jossain kyltti, että omalla vastuulla, niin kenen vastuulla mä niin kuin normaalisti sitten kuljen?
Se oli Haatajan puro toi. Ja sen ylittämisen myötä alkoikin nyt sitten niin sanotusti oikea metsä. Nyt sitä sadetta tuli, mutta se totta kai väheni olemattomiin heti kun laitoin viitan päälle. Perus. Kesäaikaan on muutenkin vähän siinä ja tässä, että viittiikö laittaa sadekerroksia. Sitten kun on se hengittämätön sadekerros päällä, niin kastuu omasta hiestä saman verran kuin mitä kastuisi siitä sateesta. Korppi raakkuu jossain. Siinä oli pökäleen mallisia karvatupsuja ja palanin jotain luuta. Olisikohan se tullut jostain eläimestä läpi, petoeläimestä. Ukkonenkin vähän kumisi tossa, mutta taivaan rannassa on tosi paljon jo sinistä taivasta näkyvissä, niin saattaa mennä nopeasti ohi tämä. Näillä salomailla on metsän aaveet hyvin vahvasti läsnä. Karhu, susi, ahma, ilves. Etenkin karhuja on täällä ilmeisesti paljon. En tule todennäköisesti näkemään kuonon päätäkään, mutta se tekee niinku heti semmoisen, sitä niinku kattoo vähän eri lailla heti sitä metsää ja kaikkia suonreunoja ja tommosia, kun tietää, että niitä on enempi täällä. Aurinko palasi takas. Olikohan koko sadekuuro peräti siinä, tai saden rintama. Toi oli Löytöjoki, toi äskeinen virtavesi tossa, ja sitten heti sen perään Juoksetuksen ahon tulipaikka. Ja tää on todella hieno tää nuotiopaikka. Täällä niinku metsän sisässä jotenkin niinku, vähän semmonen niinku satumainen fiilis jollain lailla tulee, tai semmonen niinku, en mä edes tiedä mikä, mutta hieno paikka.
Kyllä taitaa tulla vielä uutta saderintamaa. Ihan harmaaksi veti taivaan täältä niin kuin mun tulosuunnan puolelta ja oikein tuntui semmoinen kylmä henkäys tuolta, kun semmoinen niin kuin sadetta enteilevä tuulen henkäys tuli. Saderintama numero 2 näköjään meni ohi. Hyvä. Mä hörpin vähän lisää kahvia ja jatkan sitten matkaa. Tuolla alueen keskipaikkeilla on semmonen Teerilammen autiotupa. Mä oon utelias siitä, mä haluan nähdä minkälainen paikka se on ja mä kävelen tänään todennäköisesti sinne. Ja siitä tulisi sitten semmonen 8 kilometriä kävelyä tälle päivälle, niin sehän on ihan hyvä reippailu sitten. Matka jatkuu. Tämä polkuhan on ollut siis aikaisemmin osa semmoista itärajan retkeilyreittiä, joka oli 160 kilometriä pitkä vaellusreitti niin kuin itärajan tuntumassa nimensä mukaisesti, mutta ne lakkas huoltamasta sitä ja siellä on tietysti se reitti merkittynä siellä maastossa edelleen, eihän se sieltä mihinkään häviä ihan yhtäkkiä ja polkujälki kulkee, mutta mitään pitkoksia ja siltoja ja tämmöisiä ei ole uusittu pitkään aikaan ja ne voi olla ihan missä kunnossa vaan. No sitten se itärajan retkeilyreitti puolestaan oli tai on osa UKK-reittiä, joka on pitkä reitti itärajan läheisyydessä myöskin. Ja sen historia on kai niinku siinä, että Kekkonen käveli Kolilta Kiilopäälle. Mutta mä en oikein tiedä, onko se niinku totta vai mikä juttu se on, että siitä ei niinku kauhean semmoista tarkkaa tietoa oikein löydy mistään, tai mä en ole ainakaan törmännyt. Pieniä lampareita suolla, hyödyn lammit nimeltään. Lämmin tulee. Mutta mä just muistutin itteeni, että ei kannata suotta kiirehtiä, koska nythän ei ole pimeätä tulossa. Niin näitä vuorokauden tunteja voi käyttää ihan eri tavalla hyödykseen kuin pimeinä vuoden aikoina. Niin ei muuta kuin taukoa vaan sitten, kun siltä tuntuu. Tämä oli hyödyn suo, tämmönen vähän isompi avosuo. Sinne Teerilammelle ja Teerilammen autiotuvalle on enää joku 1,2 kilometriä suunnilleen.
Joo, ihan oikea autiotupa. Jännä juttu toi avain ovessa. Mä jo niin luulin, että onko täällä joku, mutta ei täällä ketään. En tiedä mikä juttu lienee sitten se. Joo, asiallista. Vieraskirjan mukaan täällä on käyty viimeksi pari päivää sitten. Siellä sanottiin myös, että tämä on 1920-luvulla rakennettu jonkun rajavartiostopäällikön metsästysmajaksi. Mutta onko tämän tyyliset hirret muka niin vanhoja? Kai ne sitten on. Siitä perunoita kiehumaan ja vähän kahvivettä vielä tulemaan. Mulla on kofeiinitonta kahvia nyt erikseen, niin voi tavallista paremmalla omatunnolla juoda kahvia myöhään illalla sitten. Mä mietin tässä, että kuinka monella teerilammella mä oon niin kuin käynyt näiden retkieni myötä. Se on aika yleinen nimi ja varmaan aika monen autiotuvankin nimi, Teerilampi. Keitettyjä perunoita ja jauhelihakastiketta. Niin perus, mutta aina niin hyvä. Lihaliemikuutiokin unohtui matkasta, niin piti laittaa sitten vähän enemmän voita, pippuria, suolaa ja ihan hyvä tuli tuosta kastikkeesta. Tää on vähän niin kuin semmoinen suomalainen juttu, että jos suomalaisilta kysyttäisiin, että mitä söisit, jos voisit toivoa ihan mitä tahansa, niin sellainen, no mä ottaisin perunaa ja jauhelihakastiketta. Huomenta. Mikään aamuhan toki ei enää ole, kun
Kello oli 2 yöllä, kun menin nukkumaan ja oli jotenkin niin valosaa ja kaunista kesäyössä, että ei oikein meinannut tulla uni silmään siinä, niin meni tosi myöhäiseen se nukkumaan meno ja nukuinkin sitten tietysti aika pitkään aamulla ja tein jo tuossa aamupalat ja nyt koitan miettiä, että minkälaista suunnitelmaa tälle päivälle. Joo, mä pyörittelin tuossa muutamaa niin kuin suunnitelmavaihtoehtoa, mutta mä päädyin sitten kumminkin, että mä jatkan nyt reitillä eteenpäin semmoiselle Hoikkajärvelle. Hoikkajärvi on ainoa semmoinen selkeästi isompi järvi tässä alueella ja se menee itse asiassa niin kuin valtakunnan rajan ylikin jatkuu se järvi, että se toinen pää siitä on niin kuin Suomen puolella ja mä haluan käydä siinä. Se ei ole kaukana, mä kävelen tästä sinne ja kun täällähän kulkee sitten tavallaan niin kuin rinnakkainen reitti tuolla aivan itärajan suojavyöhykkeen reunassa siellä, niin siellä on myös pari laavua sen reitin varrella ja mä oon aika utelias niistä. Mä pyrin ainakin nyt, että mä menisin poikkeamaan sitten jommalla kummalla tai jollain niistä laavuista tässä sitten tämän reissun aikana. Mutta leirin mä siirrän nyt joka tapauksessa sinne Hoikkajärvelle seuraavaksi. Hei hei Teerilammen kämppä, oli hauska käydä. Hieno paikka ja rauhalliselta vaikuttaa. Joo, hyttysiä ilmestyi kumminkin sen verran sitten, että parempi pitää huppua päässä, niin ne ei pääse tonne niskaan koko ajan. Se on tosi ärsyttävää, niin kun ne pääsee tonne niskaan, niin se on jotenkin tosi rasittavaa. Nyt on vielä onneksi alkukesän siunaus voimassa, eli yöllä menee lämpötila sen verran alas, että hyttyset kaikkoaa siinä iltasella. Että mun kokemuksen mukaan se raja on 10 astetta, että jos yöllä menee alle 10 asteen, niin hyttyset kaikkoaa, mutta sitten kun yötkin on lämpimiä, niin ne hyttyset on yötä päivää seurana. Nämä on niinku teerilammet, eli tämmöiset kaksoislammet tässä ja tuolla näkyy sitten se toinen niistä. Reitti menee tämmöisellä kannaksella tässä välissä ja täällä on sitten se toinen teerilampi, minkä rannalla autiotupa oli. Hoikkajärvi, joka on puoliksi Suomessa, puoliksi Venäjällä. Ja nyt tultiin käsittääkseni myös vedenjakajan toiselle puolelle. Eli täällä osa vesistä laskee länteen
ja nämä vedet mun ymmärtääkseni itään Vienanmereen. Katsotaan vähän, onko mitään kalatoimintaa tässä. Tämmönen nippu pientä kalaa tuli ja tulisi vieläkin, mutta en mä niitä viitti tän enempää ottaa, kun en mä oikein tiedä miten mä niinku valmistan tämmöiset näin pienet kalat. Voisikohan nää keittää jotenkin niinku semmoiseksi mössöksi? Joo, mä päädyin laittamaan kalat ihan vaan tohon hiilloksen päälle, tohon ritilälle, niin siinähän ne kypsyy hiljalleen. Mä en halua jäädä tähän yöksi. Tää on vähän ankea tää nuotiopaikan ympäristö tässä ja mä haluan vaihtaa vielä maisemaa tässä ennen yötä. Ja siellä rinnakkaisella reitillä, mikä menee siellä vielä lähempänä itärajaa, niin siellä on semmoisella Mustalammilla laavu. Ja se on niin kuin järjellisen matkan päässä tästä. Et mun pitäisi mennä ensin 1,2 kilometriä niin kuin umpimettää sille toiselle reitille ja sitten vähän matkaa sitä pitkin semmoisen Mustalammin päähän ja siellä on sitten laavupaikka. Mähän en tiedä taas siitä niin kuin yhtään mitään, että missä kunnossa semmoinen on tai mitään, mutta sehän selviää siinä sitten ja mä taidan tästä vielä vaihtaa maisemaa sinne. Onkohan tää niinku palanut hiljattain, tai siis niinku verrattain vähän aikaa sitten tästä tai jotakin. Tää on nimittäin tosi tämmönen niinku pusikkoinen ja tämmönen niinku ihan erilainen maasto kuin mitä tuossa aikaisemmin on ollut. Mä vähän yllätyin, kun mä tulin tähän, että täällä on tämän näköistä, mutta tosiaan jos tää on palanut tästä, niin sittenhän se vähän niinku alkaa kaikki alusta ja puut on pieniä totta kai. Ei tässä kyllä mitään palon jälkiä ole muuten, mutta mä en vaan keksi mitään muutakaan selitystä, että miksi täällä on tämmönen pusikko yhtäkkiä. Juu, mä pakkasin kimpsut ja kampsut ja jatkan vielä sinne Mustalammille. Mä menen niinku käytännössä 300 metriä takaspäin tätä polkua, mitä mä tulin. Sitten ylitän semmoisen puron itää kohti ja tuossa Hoikkajärven pohjoispuolella menee semmoista hyvää kovaa maata pitkän matkaa. Siinä ei tarvitse rämpiä missään suossa sitten, niin mä menen sitä kovaa maata pitkin. Siinä oli puron ylitys, sitten suunta suoraan itään ja matkaa noin kilometri. Mun kädet haiskahtaa kalalle ja vaatteet savulle, niin kumpaankohan hajuun karhu kiinnittää enemmän huomiota. Mä katon kompassista aina siis vaan, että missä pohjoinen on ja sitten mietin sen suuntani suhteessa siihen pohjoiseen. Että mä en koskaan yleensä niin kuin aseta sitä kompassia niin kuin fyysisesti sille mun suunnalle. Täällä onkin helppo kulkea. Tää on varmaan niin kuin soraharju ja soran päällä sammal tai jotenkin tällä lailla.
mukavan tasainen toi maaperä, jos nyt sillä ei koskaan voi sanoa tämmöisessä niin kuin luonnonmukaisessa yhteydessä. Mutta voisi olla paljon pahempi. Ihan näillä näppäimillä mä saavun Suomen itärajalle jälleen kerran. Toki toi on suojavyöhykkeen raja, ei vaan varsinainen valtakunnan raja. No tässä on nyt se vanha itärajan retkeilyreitin polku. On kyllä todella heikko jälki. Maalimerkit puissakin alkaa olla tosi haalistuneita. Sitten vielä puoli kilometriä pohjoiseen tätä niin sanottua reittiä pitkin. No siellä se Mustalampi jo siintääkin. Tässä on tämmönen suokaistale vielä ja ikivanhat pitkokset vähän uponnut suohon vissiin. No ei ole paha ylitettävä. Mä kävelen itse asiassa tässä pitkosten vieressä, koska se taitaa olla helpompaa kuin tommosilla niin kuin vajonneilla, keikkuvilla laudoilla käveleminen. Tää on käytännössä tämmönen pieni kamiina ja kaikki. Todella hieno. Tämä ympäristökin on 100 kertaa hienompi kuin siellä Hoikkajärvellä. Nyt tuli kyllä tehtyä todellakin oikea valinta, kun lähdin tänne. Todella paljon hyttysiä. Piti laittaa riippumatto nopeasti ihan vaan siksi, että pääsi suojaan hyttysiltä. Mä taisin tuoda mukanani niitä tuolta taipaleelta ison parven, kun aloin hikoamaan tosi paljon tuolla, kun oli ihan semmonen paikallaan seisova lämmin ilma tuolla, ei niinku tuulen henkäystäkään. Ja aloin hikoamaan todella paljon siinä ja valtava parvi hyttysiä tietenkin heti perässä sen takia.
Vihdoinkin päivällistä, kauhea nälkä. Tässä on tuommoista mausteista valmisriisiä ja eilisestä jauhelihasta loput. Kello tosin on 11:15 näin niin kuin iltasella, että vähän myöhäinen ruoka. Huomenta. Täällä on tämmönen puolipilvinen, puoliaurinkoinen aamu. Tosi lämmintä on ja mukavaa kyllä. Kovia tuulenpuuskia tuli tuossa aikaisemmin aamulla. Mä heräsin 7 jälkeen siihen, kun tuli tosi kovia tuulenpuuskia. Se vähän niin kuin heilutti riippumattoa ja tarppi piti kovaa ääntä siinä, niin havahduin siihen. Ja hetken sitten makoilin siinä riippumatossa ja nousin sitten aamutoimiin. Täällä on tosi vähän puuta liiterissä, niin mä koitan säästää polttopuuta. Ja mä itse asiassa sammutin illalla nuotion sitten, kun olin saanut ruuat tehtyä. Ja nyt sytytin samat puut sitten tässä uudestaan aamusella. Mä rupesin miettimään tämän paikan syrjäisyyttä tässä istuessa ja sitä, että montakohan ihmistä täällä käy niin kuin vaikka vuoden aikana. Et ei varmaan kovin montaa, vai käykö ketään, että on tää jotenkin niin semmonen syrjäisen tuntuinen ja ihan fyysisestikin niin kuin todella syrjäinen kolkka Suomessa. Ja sen näkee noista niin kuin polkujäljistä ja kaikista, ne on semmoisia niin kuin harmaantuneita, ei ne näytä siltä, että niistä on just menty tai jotenkin se on vähän vaikea niin kuin selittää, niistä vaan niin kuin näkee, että ne on tosi vähällä käytöllä ja niin kuin edellisestä kulkijasta saattaa olla ties kuinka paljon aikaa ja näin. Että ei täällä varmaan heti tulisi huomatuksi, vaikka muuttaisi asumaan tuohon kammiin. Se rajavartiosto varmaan tulisi jossain vaiheessa, kun ne on niin lähellä tuossa. Kai ne tulisi käymään, mutta ei kai siinäkään välttämättä mitään ongelmaa, jos niille vaan sanoo, että kaikki okei ja omia ollaan, ei hätää. Pätevää porukkaa toi rajavartiosto ja niillä on pitkä raja täällä valvottavana. Ja mäkin kun olen tehnyt monta reissua tänne ihan itärajan pintaan, niin se on tavallaan huvittavaa, että tässä on kuitenkin kyseessä varmasti yksi Euroopan tarkimmin vartioituja rajoja. Vähän niin kuin läntisen ja itäisen maailman raja kumminkin tässä. Ja silti sitä ei niin kuin huomaa täällä maastossa kulkiessa juuri mitenkään, että sitä valvottaisiin niin kuin aktiivisesti. Että joskus harvoin näkee rajavartioita, mutta esimerkiksi mitään helikoptereita mä en ole nähnyt kuin ihan kerran tai 2, että ei ne mitenkään niin kuin lennä jatkuvasti todellakaan. Mutta kyllä se on silti tarkkaan valvottu, että kyllähän ne jostain kameroista tai jostain sitten puhelimeen sijaintitiedoista tai jostain näkee, jos joku menee tonne rajavyöhykkeelle, niin sieltähän lähtee koira perään sitten, että ei ihminen toista ihmistä löydä tämmöisestä maastosta kovin helposti, mutta se koira kyllä löytää. Ja sitä mä en tiedäkään sitten, että millä tyylillä se koira niin kuin pysäyttää ihmisen, että käykö se suoraan reiteen kiinni vai millä. Se olisi vähän huono homma, koska tuommoisen palveluskoiran puremastahan ei niin kuin täysin parane koskaan, että siinä on paljon voimaa. Mutta joo, eipä sillä, että tuonne rajavyöhykkeelle jotenkin niin kuin vahingossa päätyisi, koska se on niin selkeästi kyllä merkattu, että ei sitä mitenkään voi olla huomaamatta, mistä se alkaa. No joo, taisi olla vähän tyhmä kommentti toi koirajuttu. Kyllähän ne ukot siellä juoksee sen koiran mukana, että ei ne sitä nyt ihmisen kimppuun päästä varmaan muuta kuin jossain ääritilanteessa. Hei hei Mustalammen kammi. Todella hieno paikka. Toivottavasti tää nyt säilyisi vielä. Nyt vasta lähtiessä katoin vieraskirjaa, niin on siinä nyt jonkun verran ollut käyntiä, että ei se nyt ehkä ihan sit niin
niin semmonen niin kuin unohdettu paikka ole, kuin minkälainen vaikutelma mulle tuli. Palasin tähän pääväylälle ja mulla on nyt sitten joku 7 kilometriä suunnilleen niin kuin lähtöpaikalle matkaa tästä. Samaa reittiä kuin mitä tulinkin. Mä vähän sekoilin tuolla aikaisemmin. Tästä kämpältä on siis 8 kilometriä lähtöpaikkaan. Kyllä mä tiedän mitä mä teen. Melkein. Tästä 5 kilsan päässä on tommonen Lintulammen autiotupa ja olisin kyllä tosi utelias siitäkin, mutta se ei nyt vaan sovi mun niinku poistumisreittisuunnitelmiin, että sinne täytyy mennä sitten jollain toisella kertaa. Tuuli puhaltaa aikamoisia puuskia välillä ja taivas on ihan siniharmaa. Sieltä on toisenlaista säätilaa taas tulossa. Näin. Nyt on palattu Taivaljoelle lähtöpaikkaan. Ei tullut juuri vettä tuossa matkan varrella, vaikka näytti siltä monin paikoin, että taivas voisi revetä oikein kunnolla, mutta ihan semmoista kevyttä tihkua vaan tuli. Nyt on sitten Martinselkosessa käyty ja saatu jonkunmoinen kuva siitä ja oli kyllä ihan hyvä reissu ja vieläkään ei mitään isoja jännittäviä eläimiä päässyt näkemään, mutta mä voin kertoa, että näissä metsissä kulkiessa tuolla tulee kyllä katsottua niitä niin kuin suonreunoja ja metsänreunoja todella tarkkaan ja ahkerasti, että jos kumminkin näkisi jonkun nallen vaikka siellä kuljeskelemassa, mutta ne on taitavia liikkumaan tuolla ja pysymään näkymättömissä ja niinhän se oli tietysti odotettavissakin, ettei nyt mitään pääse näkemään, mutta ei mua haittaisi, vaikka joskus näkisi jostain suon toiselta puolelta jonkun petoeläimen siellä kulkemassa ja näin. Kunhan ei sen lähempää tuttavuutta kauheasti tarvitsisi tehdä. Tää on tämmöstä mun oikein niinku sielunmaisemaa tää Kainuun takamaasto täällä ja tosi hieno oli taas päästä käymään täällä ja näin. Mutta tämä reissu päättyy nyt tähän. Minä kiitän taas seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!